suosituin peliohjelma Mitä maksaa? Ja Petri Liski. Jausaa! Tervetuloa kaikki seuraamaan jälleen Mitä maksaa peliohjelmaa. Minä olen siis Liskin Petri ja tässä Osnat ja tässä Johanna. Kuulin muuten hauskan urheiluhenkisen vitsin tuossa juuri äsken. Mikä on sellainen urheilulaji, jota Suomen tasavallan presidentti ei harrasta? Se on maratonjuoksu. No, kuka tuli tänne lyhyttä matkaa ja kuka pitkää matkaa, niin hauska nähdä teitä taas! Ja sitten jälleen pelien pariin. Markku, kuka on tämän iltainen pelivieraamme? Ja illan kilpailijat tänä iltana ovat Sanna Helsto, tervetuloa! Illan toinen kilpailija, Kalle Kuismaa, tervetuloa! Illan kolmas kilpailija, Matti Nestola, tervetuloa! Ja illan neljäs kilpailija, Tiina Ihalainen, tervetuloa! No Tiina tulikin semmosella vauhdilla, että ihan pelotti. Oletko entinen aituri? En oo aituri, se ei siltä alata. Mutta jotain urheilua kumminkin joskus. Kyllä. No se on hyvä. Ja Matti, mistä päin kaukaa? Helsingistä ja pieni korjaus nimeä. Estola oli nimi, ei Nestola. Matti Estola, ilman mitään estoja! Yes. Kalle, rankka meininki vai kuinka? Joo, on kyllä. Se on oikein. Kallelle aplodit. Sanna, oletko herkkä runotyttö? Mistäs toi tuli? Ihan vaan meni hatusta. Noniin, hyvä veto. Välillä aina. Välillä on Sanna herkkä runotyttö, mutta kun sille päälle sattuu, niin varmaan jotain muutakin. Hei, nyt katsotaan sitten se, että kuka teistä pääsee pelaamaan jatkoon, ja se tapahtuu siten, että katsotaan minkä näköinen on seuraava tuote. Niihin parempiin kahvihetkiin Old Luxemburg kahvikuppi, joka kaiken muun lisäksi on vielä konepesun ja mikroaaltouunin kestävä. Eli siis kaiken puolin laadukas pläjäys. Mitä arvaa Sanna, minkä hintainen on tämä? Mutta ennen kuin arvaatte, niin anna sen verran miettimisaikaa, että yli ei saa arvata, mutta pikkusen ali, eikä kukaan saa arvata samaa hintaa kahdesti. Sannan arvaus. Nyt mitä sano? 70. 70 sanoi Sanna. Entäs Kalle, oliko kaffemiehiä? Mikä hinta? 75. 75 markkaa, entä Matti? 50. 50 sanoo Matti. Aha. Mitä sanoo Tiina? 45 markkaa. 45 markkaa. Kuulkaa, tämä on EU-kuppi. Tämä on paljon arvokkaampi kuppi. Sen oikein hinta on 115 markkaa. Ja jatkoon pääsee Kaffelippa ja Kalle! Tänne päin! No niin, Kalle, käypä tänne lähemmäs tätä pelipöytää. Onko tullut harrastettua bisnestä? Ei oikeastaan. Faija on kyllä ekonomi, mutta mä oon aittamassa raha-asioissa ja pauksen huone. No, nyt koitetaan sua sen verran kasvattaa, että saisit aikaan hyvän diilin. Ja hyvän diilin palkinnot ovat nämä. Samsonite Streamline lentotroli eli lentolaukku, numerolukko, näpsäkkä teleskooppikahva ja kevyesti rullaavat pyörät. Tai tämä Samsonite Rhapsody lentolaukku, jossa on niin ikään teleskooppikahva ja pyörät alla, mutta lisäksi näpsäkkä pikakiinnityskoukku. No niin Kalle, tässä on siis 2 palkintoa, joista toinen voi olla sinun. Tässä näet näiden tuotteiden tarjoushinnat, 420 ja sitten 600 markkaa. Sun pitää valita näistä se, jonka alennusprosentti on suurempi ja joka näin ollen olisi hyvä diili. Kumman valitset? Isompi. Kalle valitsee isomman eli 600 markan arvoisen matkalaukun. Katsotaan mikä on tämän toisen laukun oikea hinta ja alennusprosentti. 699 markkaa. Eli 40% alennus. Nyt pitäisi olla aika kova tarjous, että pärjätään. Johanna, minkä hintainen on oikeasti tuo laukku? 749, vain 20% alennus. Nyt ei Kalle tärpännyt tällä kertaa, mutta hätä ei ole tämän näköinen vieläkään. Sulla on mahdollisuus päästä loppukilpailupyörän kautta illan finaaliin ja voittaa sieltä ehkä 4 palkintoa. Nyt siirrän sinut tyttöjen hellään huomaan. Markku, kuka on seuraava pelivieraamme? Ja seuraava pelivieras on
Niina Turumäki, tervetuloa! Tervetuloa Niila sinne Kallen paikalle keskelle väliin vaan. Paskatkaahan vähän kättä, niin on tuttujen seurassa taas mukavampaa pelata. Matille ja Sannalle ja Tiinalle ja Niinalle näin päivää. Katsotaan mitä arvataan seuraavaksi. Syksyn kylminä iltoina on mukava kietoutua tähän eläimellisen lämpimään tiikeritorkkupeitteeseen. Räväkkä kuosi. Kuten sanottua, kato Niinallahan on oikein tommonen pelipaita päällä. Mitä arvioisit tämä hinnaksi? 390. 390. Jaha, Matin vuoro. 500. 500. Mitä sanoi Tiina? 199 markkaa. 199 markkaa. Entä Sanna? 150. 150. Voi kuulkaa paljon edukkaampi tuote. Meidän pitää ottaa uusi kierros. Huomattavasti halvemmalla. Niinaa kannustetaan, mutta mitä sanoo Niina? 75 markkaa. 75 markkaa. Entä Matin arvaus? 95. 95 markkaa. Entä Tiina? 39. 39 markkaa. Entä Sanna? 49. 49 markkaa. Nyt ei kyllä Niinaa auttanut edes oma pantteripaitakaan, sillä oikea vastaus on 99 markkaa. Ja oikein arvas Matti. Matti, tervetuloa jatkoon. No, me olemme nyt tällaisia alppiruusuja tässä Matin kanssa vierekkäin. Ja seuraava pelin nimi on Cliffhanger. Ja katsotaan mikä on siinä pääpalkintona. Tässä olisi teille kelpo muuli. Nimittäin Suomen suosituin muuli yleisperävaunu. Sopii kaikkiin kuljetuksiin, eikä vähiten siksi, että tässä perävaunussa on paras lain sallima kantavuus. Eli Matti, tunnetko sinä itsesi joskus muuliksi? Aika usein. Kotona rasitetaan siihen malliin. Kyllä. Voi. No se on kuitenkin tässä nyt Cliffhangerissa pääpalkintona. Ja sen lisäksi siinä on 3 muuta palkintoa, jotka me katsotaan kohti. Mutta peli-idea on se, että tässä on tää punainen vuorikiipeilijä, jonka meidän tulee estää putoamasta humpsis tonne vuoren jyrkäntieltä alas. Ja se tapahtuu siten, että sun täytyy arvata oikein kohta esiteltävien 3 palkinnon hinnat. Jos arvat täsmälleen oikein, niin vuorikiipeilijä ei liiku mihinkään. Mutta jos väärin, niin jokaista 10 markkaa kohti, mikä on mennyt pieleen, se liikkuu 1 askeleen. Ja sun pitää arvata tasoja 10 markkoja. Ja jos on jotain semmoista pientä klappia hinnassa, niin aina lasketaan sun hyväksesi. Ja nyt katsotaan, mitkä on nämä 3 pientä muuta palkintoa. Snowrider varustekassi. 3-osainen tilava varustekassi, esimerkiksi kelkkailu- tai lasketteluvarusteiden käytännölliseen kuljetteluun. JT Racing, huurtumattomat ja kaksinkertaisella linssillä varustetut korkealuokkaiset lasit. Pyöräilyyn, moottorikelkkailuun tai vaikkapa sitten lasketteluun. Lasit nenälle ja menoksi. Napakat nahkaiset ajohanskat vauhdikkaaseen menoon. Nämä hanskat pitävät kädet taatusti lämpöisenä kovassakin viimassa. Eli tämmöiset 3 palkintoa sitten, mitkä mahtuu Anopin kanssa tuohon muulin kyytiin kaikki kerralla. Eli mikä on sun arvaukseksi tämän Snowrider-kassin hinnaksi? 99. 99 markkaa. Onko vastaus oikea vai väärä? Se on väärä. Mutta kuinka väärä? 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, nyt rupeaa hirvittää, 150, vuorijyrkinen lähentyy, 160, 170, kohta pudotaan, 180, menee pieleen, 190. Voi että, 200 markkaa poskellaan, 210 markkaa poskellaan, 220 markkaa poskellaan, 230 poskellaan, 240 poskellaan, 250 poskellaan ja voi että! Matti, se oli kyllä niin hyvä kassi, että se oli suotu sun voittavan, mutta vaikkei vielä tullut mitään, niin vielä on sulla mahdollisuus loppukilpailu pyörässä ja siitä kautta päästä finaaliin, jossa on 4 mieletöntä palkintoa. Ja me tarkistamme tässä vaiheessa kuitenkin hinnat, että mitä olisi maksanut nämä laskettelu kautta vauhtilasit. Johanna, näytätkö sieltä oikean? Ei kun kassin oikea hinta ensin aivan oikein, minä menisin töpätä ja kassin oikea hinta on 360. Ja vauhtilasien oikea hinta on 270.
Ja näiden erinomaisten lämpöhanskojen oikea hinta olisi 443 markkaa. Ja nyt nähdään Matin kanssa sitten loppukilpailu pyörässä ja ehkä finaalissa, mutta nyt pidetään taas pieni paussi, joten pysykää kuulolla ja tarkkana. Looks like we've got another one. Is there something wrong? Is it a boy or a girl? You've got a snowmobile. Yes! Some are just born into it. For the authorized dealer near you. Samarin. Helpottaa oloa jo parissa minuutissa. On tänään helppo vaikka leipoo luumuruusu joka suuhun. Pipareita joulupuuhun ripustaa. Ilman kaulinta ja kauhaa hakee omaa joulurauhaa. Muoti huimapäinen aloittaa. Laitan kuntoon juhlapöydän, kunhan kotiin täältä löydän. Tahkissade yötä valaisee. Sunnuntaina enkelitkin hymyilee. Korkeat vai matalat? Kukkia vai raitoja? Rohkeaa vai kilttiä? Kiva kun on mistä valita. Myös All Days pikkuhousun suojissa on valinnan varaa. Vain niistä voit valita large, normal tai uuden small kokoisen. 3 kokoa. Valitse omasi ja olosi on puhdas ja huoleton. Jotta tuntisit olosi mukavaksi, sellaisena kuin olet. All Days. Nyt 1, 2, 3 kokoa. Valitse mukavuus. Seuraa tiedotus etelän miehille. Kotipizzasta nyt poropizzaa. Niin kauan kuin poroja riittää. Tai ainakin marraskuun 22. päivään asti. Sen jälkeen vasta kun oli kisoihin päässyt ja irtaantunut finaalipisteestä, niin sitten hän vasta alkoi tienaa. Kuka missibisneksessä tienaa ja kuka ei, katso 4U ensi torstaina 4. Fadaan, garbiidi. Mitä? Jaarotta. Nythän mä vastaan hokasin, että eihän mä kuolekaan hyvin pitkälti. Nelosen aika matka. Maanantaina kello 19.30 Berliiniin. Tarja haluaisi mut epätoivoisesti takaisin. Tällaista se on, kun tekee amatöörien kanssa hommia. Mitäs te oikein höpiset täällä musta? Ja nyt te meinaatte tehdä meidän jutusta niinku bisnestä. No sitähän tää on, hyvä mies, pelkkää bisnestä. Aiotteko te mennä naimisiin? Tähtitehdas siirtyy maanantaille ja tiistaille 23. marraskuuta alkaen. Ja jälleen jatkemme täältä Mitä maksaa pelien tuoksinasta. Markku, kuka on seuraava kilpailijamme? Seuraava kilpailija on Tiina Heikkilä, tervetuloa! Terve Tiina, täällähän on nättiä tyttöjä rivi täynnä. Nyt taitaa mennä meikäläiset ihan sanat sekaisin tässä niin mykistyy. Mutta katsotaan ennen kuin päästään jatkoon, että mikä on tämä seuraava arvuuteltava tuotteemme, joka ei ole muuten ruma sekään. Tämä ihastuttava enkeli soittorasia soittaa jouluyö juhlayö kappaletta, eli se on erinomainen, mukava kapistus, erityisesti jouluna. No niin Tiina, minkä hintaiseksi arvioisit tämän? 99. 99 markkaa sanoi Tiina. Mitä sanoi toinen Tiina?
Mä menen vähän alle 60. 60. Entä Sanna? Mä tiputan vielä 50 tarjottu. 50 tarjottu ensimmäisen, toisen ja kolmannen kerran ja nyt tarjoaa Niina. 70. 70. Ohoho. Oikea vastaus on 79 markkaa. Jatkoon selviytyy Niina, pikku Niina. Niina, onko sulla oma onnennumero? Mikä se on? 13. 13. Se ei kelpaa tässä pelissä, mutta katsotaan mitkä numerot tässä pelissä kelpaa ja mikä täällä on palkintoina. Tässä olisi sitten monipuolinen kaasugrilli. Voit grillata ritilän päällä tai paistokivellä, kypsentää foliossa tai uunivuossa. Ja samalla kun grillaat, voit valmistaa sivukeittimellä vaikka perunat tai kiehauttaa kahvit. Niille, jotka eivät satu tietämään, kerrottakoon, että kysymyksessä on laadukas Black Blacks laattaleikkuri, joka sopii erinomaisesti muun muassa laattojen leikkaamiseen. Ja tämän kuoren sisällä on kolmas palkintomme, Rautian lahjakortti, jonka arvo on salaisuus. No niin Niina, sä voit voittaa nyt yhden näistä kolmesta palkinnosta. Ja se tapahtuu siten, että tässä näet 3 eri hintariviä, johon kunkin tuotteen eli palkinnon hinta sitten muodostuu. Ja sulla on käytettävissä numerot 0–9. Ja sä saat sanoa kunkin numeroon ainoastaan kerran. Ja se, minkä hinta tähän ensimmäisenä muodostuu, on sitten sun palkintos. Ja ensimmäinen arvaus. 0. Ensimmäiseksi laitetaan 0. Mihin tulee 0? 0 tulee lahjakortin loppuun. No niin, toinen numero. 5 on toinen arvaus. Ja 5 tulee laattaleikkurin eteen. Sitten 7 arvattu. Ja 7 tulee laattaleikkurin loppuun. Noniin, minkä luvun sanot? Jos se osuu tohon, niin laattaleikkuri on sun, mutta jos se osuu näihin ruutuihin, niin sitten on vielä peliaikaa jäljellä. 1. Katsotaan mihin osuu 1. Osuuko 1? Ei osunut. Se meni nestekaasugrilliin ja näin me saatiin sieltä pää auki ensimmäisestä rivistä 1000 markkaa, 500 markkaa jotain ja lahjakortti on vielä auki. 3 arvattu. Mihin osuu 3? Katsotaas. Ahahahaha. Lahjakortti 30. Hei. Nyt se voi olla taas kiinni. Tähän mahtuu enää 1 luku, tähän mahtuu enää, mutta tuolta pitäisi tietää vielä 3. Mitkä ne on? 2. Niina tarjoaa 2. Mihin osuu 2? Ai. Ei ollut peli vielä loppu. Ja sitten jatkoa. 1200. 1200 mitä? 4. Mihin laitetaan 4? 4 laitetaan lahjakortin kohdalle. 430 on siis lahjakortin arvo, mutta mitä olisi maksanut laattaleikkuri? Laattaleikkuri olisi maksanut 597 markkaa ja nestekaasugrilli olisi maksanut 1286 markkaa. Oukkidoukki Niina. Sait kuitenkin itsellesi 430 arvoisen lahjakortin, eikä tässä vielä välttämättä kaikki, sillä nyt siirrytään jälleen loppukilpailupyörän luokse ja sitä kautta saatat selvitä tiesi finaaliin ja 4 mahtavan palkinnon haltijaksi. Ja näin käymme Pantteri Niinan kanssa tänne miehiseen seuraan pyörittämään loppukilpailupyörää. Ja muistakaa, että säännöt ovat sellaiset, että teillä on siis 2 mahdollisuutta pyörittää tasan 100 taikka sitten mahdollisimman lähelle 100. Yli ei saa pyörittää, silloin diskataan. Ja jos joku pyörittää saman luvun kuin toinen, niin sitten otetaan tietysti uusinta kierros. Ja jos joku pyörittää tasan 100, niin silloin saa myöskin 20 000 plussapistettä. Ja ensimmäisenä pyörittää Niina. Tämä vaatii pikkusen voimaa, mutta eiköhän sitä tämmöisestä pantterista lähde ja lähtee. Sieltä meni 100 rikki ensimmäisen kerran ja tuleeko toinen kierros? Meni kevyesti, mutta meneekö 3? Saa nähdä. 60, 45, 90, 25. Se pysähtyi 25. Nyt sulla on vielä toinen mahdollisuus parantaa, eli 75 pinnaa nyt maksimi, mitä saat saada. 25 on pohjalla. Jaa, mahtaako tulla?
70 menee siinä. Oi, 70. Oi, voi että 80. Se meni nyt 5 yli, mutta sulla on kuitenkin lahjakortti 430 markan arvosta jo hanskassa, joten ihan hyvin. Nähdään taas. Moi moi. Noniin Kalle, nyt riskillä otteella katsotaan mihin päästään. Kuka lähtee finaaliin? Onko Matti vai Kalle? Sieltä meni 100 taas rikki. Pysähtyykö toiseen kohtaan? Ai, ei tarvitse pysähtyä. On pikkusen liikaa vauhtia. 15, 55. 55, Kalle. Toinen yritys vielä. Ja nyt on 45 pistettä tähtäimessä Kallella. Tuleeko 45? Yli ei saa mennä. Mutta 45 riittää. Ei tarvitse tulla ainakaan 4-5, mutta katsotaan, jos on 55 pohjalla. Ja se on yhteensä 55, on, mitä se on, siitä tulee 70 pistettä lyhyellä matikilla nopeasti laskettuna. Mutta 2 yritystä, ei enempää, nyt täytyy tyytyä siihen. Johannan kanssa varrot siellä hetkisen ja nyt Matti katsoo, että mistä kana sillä tavalla. Ja sieltä lähti pyöritys. Tuleeko yli 70? Tuleeko yli 70? Tulee! 80! Ei tarvitse yrittää toista kertaa. Hyvä, Matti. Nyt käy niin, että me lähdetään finaaliin tavoittelemaan 4 mahtavampaa palkintoa. No niin, Matti, me siirrymme nyt tänne finaalikorokkeelle pelaamaan tätä loppukilpailua. Matti tässä kertoi, että me siirrymme itse asiassa saksaksi sanottuna Rasenjubellen, eli raivoisesti haukkoen. Ja tämä juttu tuli siitä, että Mattihan on viittavaille valmis eläinlääkäri. Ja nyt katsotaan, että mitkä 4 palkintoa hän ehkä vie mukanaan. Ja tilannehan on se, että sä et saa arvata markkaakaan yli, mutta pikkusen saat arvata ali. Ja se selviää, että kuinka paljon saat arvata ali, niin tällä nappulalla. Siitä pysähtyy tämä valkoinen lokero tänne jonkun 1000-lappusen kohdalle ja se on sitten se pelivarasumma. Ja siltä kun tuntuu, saat yhteyden tonne korkeampiin kerroksiin, niin sieltä sitten painat herkimmällä tunteellasi oikean 1000-luvun itsellesi. Ja nyt keskitytään ja siihen pysähtyy. Itsekin oikein pelästyy. Ei, se oli niin nopeasti, että on pakko vetää uudestaan. Kunnon painallus ja se pysähtyi sinne 3 tonniin. Nyt oli eläinlääkärin reaktiot niin nopeet, ettei mennyt kone tajuta, mutta kuitenkin 3 tonnin pelivaraan päästiin. Ja nyt katsotaan, mitkä on ne 4 palkintoa, jotka sä voit voittaa tässä finaalissa. Miten olisi, jos lahjoitaisimme sinulle risteilyn Helsingistä Tukholmaan Siljan loistoristeilijällä ja vielä tilavassa Silja-luokan hytissä. Ja päälle vielä sanoisimme, että ota ystäväsi mukaan, niin että miten olisi? Lisäksi sanoisimme, että saat tästä Panasonicin uuden DVD-soittimen, jolla voit kuunnella CD-levyjä, mutta lisäksi toistaa video-CD-levyjä ja uusia DVD-levyjä, joihin mahtuu 135 minuuttia huippukuvaa ja ääntä. Ja siihen päälle Philipsin langattomat radiotaajuuskuulokkeet, joissa kantavuusmatka on jopa 30 metriä. Ja sokerina pohjalla MPK Booster Scooteri. Täydellinen automatiikka, kaksoisvalonheitin, sähkökäynnistys ja kevytmetallivanteet. Turvallista matkaa. Ja nämä kaikki ovat sinun, jos tiedät, mitä maksaa. No niin, Matti. Nyt on todella tiukat paikat. Yleisö huutaa täällä aivan hulluna. Sun pitää arvata näiden 4 tuotteen yhteishinta. Mieti tarkkaan, mitä maksaa loistoristeily Silja-luokassa 2 Helsingistä Tukholmaan, digitaalinen videokatselulaite ja CD-kuuntelulaite. Ja sitten oli langattomat kuulokkeet ja liekinpunainen moposkootteri. Minkä hintaisia? 19 000. 19 000 sanoo Matti ja erotusvara on 3 tonnia, eli palkintopotti saa olla korkeintaan 22 000 markan hintainen. Ja nyt jännätään, mikä se on? Onko se 22 000 vai yli? Vai pikkusen alle saa olla? No niin, 20 000! 21 000 ja risat, ei unohdin tossa kun Matti hyppäsi tästä ponkasi kuin nuori peura eteenpäin. Ja hän on voittanut siis itselleen moposkootterin Tukholman risteilyn luksusluokassa 2, digitaalivideot ja soittimet ja langattomat kuulokkeet. Mahtavat systeemit, Matti, onnea! Ja Ene tulee myöskin onnittelemaan sinua tämän loistavan palkinnon johdosta.
tässä vaiheessa sanomme, että me jatkamme ensi viikolla ja kyllähän se niin on, että kyllä ensi viikkoon asti aina jaksaa, koska silloin tulee Mitä maksaa?